Moikka, mä oon Roni Buck YouTubesta ja tänään mennään Espooseen käymään koulussa 3D Bearin kanssa tekemään avatar-hahmot. No niin, nyt mennään luokkaan katsoa, että ketä siellä on. Mä tuun teidän kanssa oppitunnille kuulemma. Eli siis tää hahmo luodaan tämmöisellä applikaatiolla, joka saa tablettiin. Ja täällä löytyy erilaisia hiustyylejä. Ja pystyy olla myös eläin, joka tuli mulle ainakin yllätyksenä ja totta kai oli pakko valita yksi sarvinen. Löytyy hattua, erilaisia sarvia, hiustyylejä ja löytyy vielä aseita, jos haluaa semmoisen valita. Jäin tästä muuta kuin valkkaamaan sitten, että minkälainen hahmo laitetaan kehitettäväksi. Ja sitten kun on hahmo luotu, niin totta kai sillä pitää olla jonkinnäköinen tarina. Se ei voi olla pelkästään vain hahmo. Eli hahmolle voidaan keksiä myös nimi, sen ikä, mitä se tekee, missä se asuu. Tän nimeksi tuli Legolas. En tosiaan osaa kuvitella, että miten yksarvinen sota hirviö on Legolas, mutta siitä sitten keksittiin myös, minkä ikäinen tää on. Sen mä saan itse päättää. Tää on 70-vuotias. Ja sit myös piirrettiin, että minkä näköinen tää hahmo on ja missä päin tää asuu. Tällä ei itse asiassa ollut asuinpaikkaa tarkalleen, mutta me päätettiin, että tämä asuu Muumimaassa, koska tämä näytti kuulemma, tämä mun piirustus tästä kyseisestä oliosta näytti ihan hylkeeltä kautta Muumilta, niin tämä oli sitten Muumimaassa asuva olento. Eli sitten kun on kehitetty hahmo applikaatiossa ja paperille piirretty hahmo ja keksitty hauska tarina, niin painetaan vaan printtiä ja 3D-printtaus lähtee käyntiin. Opettajalla on vielä erikseen opettajanäkymä, missä hän pystyy valita sitten, että missä järjestyksessä näitä printataan. Kun printtaus lähtee käyntiin, koneen pitää lämmetä hetki ja siinä menee tovi. Ja hetken kuluttua, kun printtaus on valmis, niin siitä syntyy malli, josta sitten pitää erikseen vielä käsillä tai pihdellä nyppiä kaikki tukipilarit pois. Ja sitten haamo on valmis ja seuraavaksi pitää vaan maalata se, eli herättää se henki. Ja tässä on esimerkki valmista hahmosta, jonka on maalannut ja luonut 23-vuotias poika Roni Back. Ja jopa mä suoriuduin tästä tehtävästä ja sain jopa diplomin mukaan sitten kotiin vietäväksi, että pystyy äitille näyttämään. Aa, mulle. Kiitos. Hauska päivä uuden ja mielenkiintoisen asian parissa. 3D VR tekee 3D-printtauksesta helppoa kuin lasten leikki.